5. En mä tiedä mutta sanonut silleen 5. Very flow my. Ai. Joo. Dramaattisia. Tää on hyvä. Ok. Synttäripäivä se setti. Hei sitä lani etsii, mä sitä lani etsii. En mä tiedä mitä heitä, sitä tuskin menee mettiin tai sitten menee, en mä tiedä mentiin. Siksi ei veri flow, siitä sendii. En mä tiedä muuta viivalla laiten biis. Dengdust, mendust. En mä tiedä muuta sanon sulle dust. Kakkonen, mutta vaikka kolmonen. Minkä sanon sulle salmiakki, ota noin moneen. En mä tiedä muuta näin se menee. En mä tiedä muuta heitä siihen viimeiseen. Viimeiseen. En mä tiedä muuta niin se menee. Violetti pallo. Painottaa, kallota, happeta, hiilidioksidi tänä pallo. Villava pallo. Menee ihan sivu, käydä ämpyrää. En mä tiedä miten meikä täällä läikyttänä. Räpit ei oo lähtenyt moneen päivän käyntiin. Joskus onnaa, joskus ei. En mä tiedä mitä sano sulle sille seis. Mein, mitä sano sulle teistä. En mä tiedä mutta sehän tuli hävi meistä. En mä tiedä mutta kive syvä seis. En mä tiedä siitä se sano sille steis. Mitä sano sulle niin kive käsi keis. Mitä sano sulle niinkö näinkin ei. En mä tiedä mitä sano sulle sillä sai se. Is very flow man.